Se on Vespa tässä, morjes. Kaikki on vielä huomannut. Mä lisäsin tosiaan tuossa tänään nyt semmoisen yhden kokeellisen videon mun kanavalle. Mä kerron sitten vähän tarkemmin tässä. Semmoinen voimakas loitsu. Muistaakseni mä laitoin sen vanha voimakas loitsu nimellä tupla vielä vanha voimakas loitsu. Ja mä oon tosiaan, mulla on tämmönen Loopstation tässä. Mä näytän tästä nyt kuvan tai videon, se näyttää. Niin tämmönen laite, ja tämän kanssa on rakennellut, opettelen käyttää tätä, harjoittelen tätä. Tää on ollut mulla muutaman kuukauden, ja välillä on ollut semmonen kuolemafiilis, että tiiäksä, että muutenkin kun on käynyt kaikki juttuja läpi, niin tuntuu, että tiiäksä, että sekoo. Sen fiilis oikeasti tulee hulluksi. Mutta sitten se on sisäinen tunne, kun sieltä on syntymässä jotain. Mä oon tiennyt, että että syntyy jotain, tiiäksä, jotain uutta, mitä ei ole vielä hyväksynyt tai nähnyt. Ja mä oon toivonut tuota musiikinlahjaa. Ja siinä on muuta kuin tehdään sitä. Ja sitten samaan aikaan mä haluan kanavoida sitä niin kuin, tiiäks, muualta. Niin kuin alieneitä kanavoida ja sitten entisielämiä ja muuta. Mä tiedän, että mulla on entisiellä mitä rinnakkaistodellisuuksia, missä on toi musiikkijutut on mennyt. Niin mä haluan niitä vähän kanavoida tähän sitten samalla. Ja sitten heijastaa heidän juttuja ja sitten omia juttuja, eli ollaan niinku porttina eri todellisuuksille myös. Ja toi niinku biisi, mikä kehittyi tuossa, tommonen tosiaan kokeellinen samanistinen biisi, tommonen... Biisiä, esiäitejä, entisiä elämiä. Kutsun tähtipäiväisiä, kutsun esi-isiä, esi-äitejä, entisiä elämiä. Kutsun tähtipäiväisiä, kutsun esi-isiä, esi-äitejä, entisiä elämiä. Kutsun tähtipäiväisiä. Sisäinen patoni auetkoon, vanhat tummat loitsut rauetkoon, kutsun mustaa usvaa valoon. Siinä oli vähän vaikutteita tuosta Larimarista, niin tuossa oli vähän siitä vaikutteita, ja sitten kun lähtee tälleen, toi oli helpompi työstää, kun ei tarvitse silleen niin kuin vielä hirveästi, toi oli semmoista niin kuin sisäistä energiaa enemmän kuin sitä ulkosta. Ja se on hyvä, että yhdistää molempia, mutta vielä en laulanut silleen, enkä vielä, siinä oli beatboxia vähän myös, mutta pienesti. Ja tosiaan sitä on myös sitten opiskellut, ja se on mielenkiintoista, siitä on kehittynyt varmasti lisää. Ja se on jännä, kun mä lähdin sillä tavalla lähden musiikkijuttuja, ja tämä on tosi helppoa, se lähdetään vaan tekemään, mutta ei se ollutkaan, että se vaatii aikaa. Ja on kehittynyt tässä ajan opiskella lisää. Ja tässä ei ole muuta kuin se, että tekee vaan, tiedätkö. Mitä enemmän tekee ja harjoittelee ja kokeilee eri juttuja, niin sitä enemmän siinä kehittyy. Eli se sama kaikissa jutuissa. Eli se vaatii vaan sen, että sä teet sitä. Ja kehityt siinä. Ja toi on tämmöinen kokeellinen juttu. Mä oon siitä itse aika tyytyväinen. Ja sitten, jos on joku mielestä vaikka kringet tai jotain, niin sitten se on. Ei silloin väliä. Ei, niin kuin kaikki ei tykkää kaikista jutuista. Ja sitten ehkä jollain on myös... Se voi herättää myös jotain jossain ihmisessä semmoista, niin kuin... koska ihmisille tulee välillä myötähäpeä siitä, kun joku toinen tekee jotain uutta, niin ne heijastaa sitä omaa maailmaansa, että ne ei uskaltaisi itse tai tälleen. Se on ihan luonnollista, eikä siinä ole mitään väärää, tiiäksä. Ja ei kaikki resonoi kaikille. Mutta niin kuin käykää kuuntele se ja mielelläni ota siitä palautetta ihan niin kuin vinkkejä myös. Vinkkejä, kehitysideoita, ajatuksia, mitä muutenkin voisi tuolla tehdä jatkossa. Ja tälleen, mutta toivon, että jos annatte vinkkejä, niin kuunnelkaa se alusta loppuun, koska se kehittyy. Mä toivon, että kuuntelette sen avoimella ajatuksella. Juon tässä kahvia. Toivon tämmöistä orgaanista pikakahvia Clipperin, tosi hyvä. Sitä laitetaan vaan lusikan joukkoon, sitten se sulaa sinne. Todella hyvä. Niin, tällaisia projekteja on nyt sitten tässä ollut, ja muutenkin tykkään tehdä musiikkia tuo Abletonin kanssa, semmoinen ohjelma, niin sillä tykkään tehdä, ja ton pystyisi liittää siihen kai jotenkin myös sitten
se ei ole kauhean järkevää varmaan, kun se on niin kuin live-luuppaus. Siinä voi live-luupata myös siinä Abletonissa. Sitten jos mä luuppaan looperilla looperin, niin se, että kyllä siinäkin voi tehdä, voi senkin tehdä, mutta mä en tiedä, onko mitään järkeä, kun tuolla voi suoraan tehdä ilman, mä en tarvitse siihen mitään niin Abletonin sivaajassa. Mutta se on sitten taas, että mä voin niin kuin koostaa siellä musiikkia. Ja mä voin noin loopit, mitkä, mä tein ton biisin tosiaan silleen, että mä koostin samalla sen siinä, kun mä tein, niin kuin, mä olin rekordannut muutamille kanaville tuohon valmiiksi mun ääntä. Ja sitten mä niin kuin koostin sen, että siinä livenä silleen, että ne lähti päällä ja pistän, että koska lähtee mikäkin missä kohtaa. Ja sitten samaan aikaan sit puhuin siihen sitä loitsua. Eli mä koostin sen sillä tavalla. Ja senhän voisi tehdä livenä silleen myös, että rekordaisi noin samalla, mutta kun siinä on aina se, että meneekö se ihan kohdalleen, niin se on parempi tehdä tuonne muistia ja sitten triggeröidä ne kanavat päällä, kun haluaa. Toi on todella, niin kuin, toi on todella siistiä. Mä haluan nyt tykkää tästä meiningistä. Aluksi oli se, että ei vittu, että mihin sua homma ei astunut, tiiäks, että ei ollutkaan ihan niin helppoa kuin mä luulin. Mutta nyt kun ruvennut tekemään, niin mä oon oppinut noita pikkujuttuja. Tuossa on muutamia sellaisia pikkujuttuja, mitkä on niin kuin vähän ollut hidasteena. Se, että toi ei ollut ihan niin edistynyttä teknologiaa, että se niin kuin automaattisesti rytmittäisi sinne kaikki kohdalleen. Ja tuossa pitää laittaa tietyt asetukset päälle ennen kuin se niin kuin toimii suoraan sillä tavalla. Että se on aluksi sellainen free record juttu, että sitten se ei rytmi tykkää silleen. Ja vaikka siinä on nämä synkkijutut ja muut, niin mä tuntuu, että miten ne sitten niin kuin toimii, koska se ei aina toimi. Ja oppii sen, mitä mä oon nyt oppinut aika hyvin, että missä vaiheessa painaa sen rekordin päällä, missä vaiheessa pysäyttää sen, että se tulee oikealla tavalla siihen niin kuin loopiin, että saa mätsää ne eri raidat samaan niin kuin, ja siinä pitää olla sama rytmi tietysti kaikissa, että jos sä vedät kahta eri rytmiä, niin sehän se triggeröi aika pahasti sitä ääntä, mutta tai ääntä, mitä mä sanon, se ei vaan niin kuin mätsää, se ei kuulosta musiikilta, jos sulla on vaikka hi-hatti 120 bpm ja eli kun tsch, ja sitten mä en tiedä kuuluuko nämä hyvin tuohon, ei taida muuten kuulu, jos se ei kuulu tuohon mikkiin, niin se filtteroi tietyt taajuudet, no kuitenkin niin, eli jos tekee hi-hat ääntä tai sitten tekee noin bassoäänet ja muut, niin jos hi-hatti tulee 120 bpm ja muut 95, niin ei se mätsää tietenkään. Se voi saada jotenkin ehkä mätsäämään. No sillä tavalla, jos toinen on 90 ja toinen on 180, sitten se toimii. Koska silloin se toinen tulee puolitahdelle käytännössä. Silleen. Joo, mielelläni, jos jollain on tommonen laite ja tälleen, niin mielelläni otan niin kuin vastaan jotain ideoita, mitä voisi tehdä ja tälleen. Mulla ei tällä hetkellä ole kyllä mitään kysyttävää, mitä mä haluaisin tuossa sitten niinku tietää, jos joku tietää paremmin, niin mä sain kaikki kyllä mätsää ja mä oon opiskellut tuossa aika hyvin tuon käytön nyt, mutta vaan se, että lähtee tekemään. Ja sitten noita beatbox-tutoriaaleja on kattellut ja tehnyt, harjoitellut niitä ääniä jonkun verran. Et se on nyt aika alussa vielä, mä osaan ne perus hi-hatti, sitten se snare ja sitten se yksi. Miksi nyt kutsutaan, onko se nyt passo kuitenkin, niin eli butch and catch, ja sitten sit hajätti. Joo, ei toi, ota toi mikki niitä. Toi on nyt, mulla on erikseen tää mikki, mikä tarkoituksella suorattaa tietyt taudet pois, ettei kuulu taustalla taudet ja muut, niin se ei ota noin lyhyitä ääniä sitten myöskään, mutta sitten on täällä on erikseen. Mä voisin nyt näyttää sitten mun laitteistoa täällä. Tuossa on nämä nyt ihan peruskuulokkeet, mulla on ollut nämä kauan, mutta nämä sitten piti olla se pää just, että saa tuohon loopstationiin. Sitten on, tää oli joku 50 mikki, T-Bone, mutta on tosi niin kuin laadukas, että siellä on Tomanin verkkosivuilla, niin tosi hyvä tarvo sanoa, että tuossa toi vastaa niin 100-200 mikkiä periaatteessa. Niin tollasella on sitten rekordannut, ja sitten on tää, tosiaan tämä loopstation, niin on sitten tässä. Ja tämmöinen laite. Nyt laittaa se päälle. Täältä saa tosiaan nämä eri ajat sitten, eli täällä on player record, eli kun painaa kerran, se rekordaa
Sitten saat niinku, jos se on tyhjä, niin se rekordaa, jos sillä on jotain, niin se soittaa siitä, mutta sitten se pystyy overruppaamaan, ei ole pystynyt tähän vaan sanoa, pystyy sanoa vaikka, että moi moi moi, sitten sit se toistaa sitä. Check, one, two. Okei, no nyt tämä nauhoittaa tämän loopsteinin kautta, kun mä laitoin, niin mä nyt puhun tähän toiseen mikkiin, niin fuck, sori, nyt tämä äänit meni hiljaisemmalle, niin tota, joo, noita on mukava käyttää noita, no, sori, tuli hiljaisemmalle toi kohta. Mut joo, ei mitään, nähdään tulevilla videoilla, tuli nyt näytettyä tääkin systeemi. Se on morjes, käykää kuuntelemaan se, jos ette ole vielä kuunnellut. Morjes.